voivat sadepisarat. Tässä on sininen taivas. Ja tässä on puu. Leikitän, että sade on lakannut ja oksilta tippuu sadepisaroita. Joo, rytmikkäästi niin kuin laulu. Aivan. Ava, Riko ja Teo voivat soittaa. Se on hyvä idea. Oho, onpa sinulla kiva rytmi. Pojat, kokeillaan soittamista. Koita sinä ensin, Riko. Hei, kuunnelkaa. Kuulostaa tosi kivalta. Nyt on minun vuoroni. Oho, tosi taitava. Hei, mitä pisaroille tapahtui? Oi, tahdon jatkaa soittamista. Minä tiedän. Perustetaan oma bändi. Joo! Joo. La la la. Onko täällä muusikoita, jotka tahtovat soittaa? Me tahdomme tulla mukaan. Kiva. Näyttäkää mitä osaatte. Aika hyvä. Aika hyvä vai? He ovat loistavia. Tervetuloa bändiin. Onpa kaunista. Tekin pääsette uuteen bändiin. Tervetuloa. Nyt kaikki yhdessä. Ja 1, 2, 3, ja 1, 2, 3, ja... Kuulostaa hienolta, ihan kuin oikea bändi. Joo, hei, tehdään bändille yllätys. Miten? Kohta näet. Ai! Mistä tuo ääni tuli? En näe ketään, enkä mitään. Yritetään vielä. Valmiina? Ja 1, 2, 3. Odottakaa! Meidän pitää ottaa terhot! Nyt valmiina. Ja 1, 2, 3, ja... Seis! Kaverit, kuka soittaa nuotin vierestä? En minä ainakaan. Soitan hyvin. Kuuntele. Totta. Et se ollut sinä. Oi, sehän onkin elefantti. Kiva ääni, mutta hiukan epävireessä. Ylös, alas ja siinä. Onnistui. No niin,
Kuulostaa hyvältä. Hyvin tehty, Niko. Hurraa bändille. Pisaroista tuli vetävä biitti, Ava lähti mukaan ja siitä tuli hitti. Pöytähtyjen mukana oli rumpuna massu, perustettiin bändi, joka oli hassu. Norsu ei pysynyt sävelissä lainkaan, rikouttui hänetkin nuottiin mukaan. Kaikki eivät osaa kuin linnut laulaa, ystävien kanssa on silti hauskaa. Kynä, sakset, revi, leikaa, askarrellaan. Tarvitaan kynä, sakset, kansi ja 2 värillistä paperia. Käytä kanttaapuna. Piirrä ympyrä. Ja leikkaa irti. Laita se syrjään. Ja tee samoin toisella paperilla. Taita ympyrä kahtia. Ja leikkaa tällaiset kuviot. Yhdistä kaikki palaset näin. Se on valmis. Se on elefantti. Tööt! Hiekkapaperi, piirustuspaperi, riisipaperi, reppipaperi, vessapaperi, voipaperi, kirjepaperi, paperipyyhe, paperimassa, leivinpaperi, käärepaperi, lehtipaperi, kultapaperi, muistilappu, liimapaperi, marmoripaperi, kartonki, kiiltopaperi, uusiopaperi.